kävi usein Rakkavaarassa kestitsemässä liikekumppaneitaan. Ehkä se tulkitsi väärin, kun mä yritin olla hyvä emäntä vieraille. Hei, raiskaus ei ole ikinä uhrin syy. Ei kerta kaikkiaan koskaan. Mä tiedän sen nyt. Silloin mä olin todella varma, että mä oon itse syyllinen. Se kaikki alkoi uudestaan, kun Kristo uhkaili mua. Siellä vaalitilaisuudessako? Se tuli Happy Homesiin vaatimaan, että mä en tuhoa sen vaalikampanjaa paljastuksilla menneisyydestä. Hei hitto, mikä roisto! Siis kyllähän tosta täytyy olla joku merkintä rikosrekisterissä. Hei, ehkä joku toimittaja ottaa sen piankin selville. Mä en koskaan kertonut poliisille. Aluksi mä olin liian järkyttynyt, enkä osannut ajatella selvästi ja myöhemmin... Sä huomasit olla raskaana. Liian myöhään, jotta abortti olisi ollut mahdollinen. Ja sit sä annoit lapsen adoptoitavaksi. Mä ajattelin, että niin olisi parasta. Ettei lapsen tarvitsisi koskaan kohdata Kristoa. Ja kamalaa totuutta. Ja vielä. Näistä kuvista pitäisi näkyä, kuinka tärkeä perhe on minulle. Kuinka tärkeä se pitäisi olla kaikille. Avioeroja saadaan nykyään aivan liian helposti. Ehkä erot pitäisi sitten kieltää laissa vai? Anteeksi, mitä? Niin, että kunhan kulisselemaan kohdallaan. Ehkä sä et ole koskaan päässyt nauttimaan ydinperheen onnesta. Sä oot avioerolapsi. No niin, voitais ottaa vielä sellainen viimeinen oikein kunnon poseraus. Kaikki tänne päin, katseet ja hymyä, hyvä, hieno homma, antaa tulla. Ja vielä. Hyvä. Tää taitaa olla tässä kyllä nyt. Kiitos paljon. Ehkä te haluatte kuulla lisää ydinperheen tärkeydestä yhteiskunnalle. Tervetuloa kotikirkko- ja isänmaan kokouksiin. Joo, ei kiitos. Nykyään nuorisolla on vaikeaa muodostaa kestäviä moraalikäsityksiä, kun perusarvoja väristellään kaikkialla. Voi anteeksi. Mä oon tosi pahoillani. Joo, ei tälle käynyt kuinkaan. Onko sulla kaikki hyvin? Joo, pikku törmäyshän se vaan oli. Niin, mutta sillä niinku muutenkin. Miten niin? Siis ei millään pahalla. Kysy vaan. Moi moi. Moi. Aika hyviä kuvia, vaikka itse sanonkin. Se tekopyhä rasisti ei ansaitse sun kuvia. Tekisit vaan palveluksen koko Suomen kansalle, jos tuhoisit ne. Älä nyt on lapsellinen. Ai lapsellinen. Kristo on sitä paitsi Taalasmaan Sepon pahin vastustaja ja sä seurustelet Sepun pojan kanssa. Mutta ei Karilla ole mitään näitä keikkoja vastaan. Ja tuskin on kuule Sepollakaan. Niin, mutta eikö sä yhtään ittees epäilytä edistää tollasen hyypiöuraa? En mä kuule kannata se ajatuksia yhtään se enempää kuin säkään. Mutta mä haluan takaisin valokuva ja hommia. Mulla ei ole varaa valikoida mitään keikkoja. No sori. Mutta jotenkin ärsyttää vaan niin paljon se tyyppi. Teki mieli niin paljon sanoa sulle suorat sanat. No hyvä kuitenkin, että et sanonut. Ja kiitos kun autoit. Oot mulle aika ison palveluksen velkaa. Siitä hyvästä, että kestin sitä tyyppiä niinkin paljon. No niin on. Eikö sua yhtään hävetä? Mistä sä nyt oikein puhut? Mistäköhän? Tanja tuli turvaa mun luo, koska se ei uskaltanut jäädä kotiinsa. Minkä ihmeen takia, Ismo, sä piinaat rakastamaan naista kaiken maailman järjettömillä mustasukkaisuuskohtauksilla? Onhan se nyt vähän outoa, ettei Tanja kertonut tuntevansa tän Kriston. No eihän se uskaltanut. Se pelkäs sun reaktiota eikä syyttä. Mä taisin vähän ylireagoida. Ai vähän. Miten se Tanja voi? No, kyllähän sä pystyy töihin lähtemään, mutta erittäin surkealla mielellä. Mä taidan olla aika ison anteekspyynnön velkaa Tanjalle. Kuule, Ismo. Tässä ei nyt anteekspyyntö riitä. Sun on ihan pakko ruveta kohtelemaan Tanjaa kunnolla. No menikö perille? Tässä on vähän kahvia, niin eikö painaa päivän loppuun? Mitä? Toi sulle kahvia. Kiitti. No, mitä sulla muuta kuuluu? No, päivää.
Ehdittekö te ottaa vastaan vielä yhden asiakkaan? Joo, totta kai. Tuu peremmällä vaan. Kiitos. Ootko muuttamassa? Tässä on kyse nyt vähän arkaluontoisesta tilanteesta. Siksi mä toivoisinkin nyt erittäin hienotunteista suhtautumista. Hei. No terve. Täälläkö te ihan kahdestaan asutte? Mä voisin laittaa nämä kuvat tänne kirjekuoreen. Mä haluaisin kyllä nähdä ne ensiksi. Täytyyhän tavara tarkistaa. Nämähän on hyviä. Tosi hyviä siis nämä kuvat, vaikka kyllähän hyvän näköinen oot sinäkin. Ollaanko me tavattu jossain? Ei. Mä muistaisin kyllä, jos oltais. Aiku mukava kuulla. Jos ne kuvat oli ihan ok, niin mä varmaan voin laittaa ne tänne. Totta kai. Panepa sinne samalla sun puhelinnumeros sinne kuoreen. Anteeksi. Niin mä voin ilmoitella sulle KKI:n tilaisuuksista. Tässä on nämä kuvat. Ja täällä olisi tää ovi. Täällä on sitä ovi. Yritin vaan olla ystävällinen. Hyvää illan jatkoa. Asia selvä. Happy Homes hoitaa hommaa. No hienoa. Ja siis mahdollisimman matalalla profiililla. Kyllä. Milloin te ehtisitte tekemään sen arvioinnin? No vaikka saman tien, jos sulle sopii. No se olisi loistavaa. Anja, mä haluaisin puhua sun kanssa ja mieluummin kahden kesken. Pärjätkö, jos me lähdetään? Minkään vaan. Mä juttelin Maaritin kanssa. Mistä? Meistä. Ja mun mustasukkaisuudesta. Ja Maarit saa mut ymmärtämään, että mä oon kohdellut sua tosi huonosti. Taas kerran. Millainen mies mä oikein oon? Ajaa rakkaimpansa pois omasta kodistaan. Mä en halua olla semmonen. Mä uskon sen. Mä lupaan yrittää muuttua sun rakkauden arvoiseksi, jos sä vaan annat mulle vielä kerran anteeksi ja palaat takaisin kotiin. Mä en tiedä, jaksaks mennä yhtään mustasukkaisuuskohtausta. Ei sun tarvitse jaksaa enempää. Annat mulle vaan mahdollisuuden näyttää, että sä pystyt luottamaan muuhun. Moi! Miten meni se Kriston kanssa? Ilmeisesti aika hyvin. Miten niin? No se soitti äsken ja pyysi uudelle keikalle ja nimenomaan toivoi, että sä olisit mun assarina. Vitsi mikä äijä. No? No, mä yritin käyttäytyä mahdollisimman asiallisesti. Mutta herra perhearvojen puolustaja flirttaili mulle niin törkeästi, että mun piti heittää se ulos. Eikä. Joo, se kato yritti tyrkyttää mulle mukapuoluetta eikä itseään, mutta kyllä se oli niin läpinäkyvää. Haluatko sä, että mä perun sen keikan? No ei sun tarvi mun takia töistäs luopua. Mutta joudut kyllä hankkia uuden assari. Mä en nimittäin sen äijän lähelle tuu enää ollenkaan. No niin. Nyt olisi pötyä pöydässä. Kiitti, mutta ei ole nälkä. Tanja, mä ymmärrän sen ihan täysin, jos sä oot sitä mieltä, että mun pitäisi häipyä sun kodista. Tai sun elämästä. Isma, mä rakastan sua, mutta mä en tiedä. Tanja, kunpa puhun loppuun. Mä oon tajunnut, että tää mustasukkaisuus, se on ihan järjetöntä. Ja mä todella haluan ja aion muuttua, jos sä vaan vielä haluat elää mun kanssa. Mä haluan olla vaan tässä. Voisit sä halata mua oikein lujasti? Ja että voisinko? Voi kulta. Sä mun sylissä sä voit olla ihan niinku pieni lintu. Suojassa pahalta maailmalta. Suojelisitko sä mua vaikka olisi mikä? Totta kai, jos mä vaan pystyn. Miksi sä edes kysyt tollaista? Muuten vaan. Huomenta. Sä oot myöhässä. Ei sillä ole mitään väliä, mä sanoin eroka väliin. Loistavaa. Mites me nyt sitten esitellään se talo? Mä soitin asiakkaalle ja sovi, että palataan asiaan, jos saadaan vaan vielä aamupäivän aikana. Näyttäisi olla peili täällä jossain. Annan mä. Oliko teillä kiva ilta Julian kanssa? Oli. Ilta.
Yö ja aamu. Älä kurista. Kurista. Juuli aikuinen ihminen saa seurustella kenen kanssa haluaa. Ei siellä ollut mitään huumeita. Mä olen sanonut sulle, että pysy erossa siitä roskaväestä, mulla menee vielä maine. Me ei juotu mitään, paitsi se Sofia. Sekö likkalapsi juoputteli ihan yksinään vai? No joo. Sä olit selvinpäin. No mitä mä just sanoin? No mistä sitä viinaa löytyi sille tytölle? Se joi Oonan vaarin pontikkaa. Joi mitä? Kenen vaarin pontikkaa? Joku taisi mainita Sepon. Se tyttö joi Seppo Taalasmaan pontikkaa. No, niin mä käsitin. Taalasmaa keittää laitonta pontikkaa ja myrkyttää teinitytön. Kyllä. Tää oli ihan hyvä ollakseen totta. Ei näy Eero autolla. Mä soitan sen. Menee vastaan ja... Aiot sä jatkaa mykkäkoulua koko päivä? Kun sä oikein nauttisit tästä tilanteesta. Mä saatan olla huono äiti, mutta silti mä olen äiti. Mä asuin koko lapsuuden teidän luona Rakkavaarassa ja mä tiedän, että sä olet loistava äiti. Me kohdeltiin sun Antin kanssa kuin omaa poikaa. Sittemmin mä olin sulle vaan jotain muuta. Miksi et sä kerro Julialle kaikkea, mitä sä oot mulle ollut? Hyvä idea. Kerrotaan sille. Tota mä oikein tarkoitin. Sä nautit, kun saat kiristää mua. Sä käytät Julia aseena mua vastaan. Mä olin astunut sun tyttäreensä kauan ennen kuin tiesin teidän taustasta yhtään mitään. Julia ansaitsee miehen, joka rakastaa sitä aidosti. Mun tunteet on erittäin aitoja. Mä en pidä siitä, että Julia ja sinä vietä töitä yhdessä. Se ei onneksi sun päätettävissä. Mä olen sentään Julian äiti. Mikset sä sitten kerro sitä Julialle? Mulla on syyni. Sä tiedät sen. Missä se Eero oikein on? Nyt ihan Miten me voidaan myydä sitä, kun asiakkaat ei pääse sisään? Kuulitko jotain ääntä? No, en mä oo mitään kuullut. Se ääni oli varmaan lintu tai jotain. Mennään pois. Ei kai siellä sitten mitään ollut. Mä varoitin sua, mutta kun sä et nähtävästi usko hyvällä, etkä usko pahalla. Oliko raskas päivä? Pakko myöntää, yksi asiakas valitti ihan kaikista. Jopa vesihanat oli väärän malliset. No voi. Ja Ossikin oli jotenkin ihan mahdoton. No se nyt ei ole mikään uutinen. Ja kaiken huipuksi Jenni ilmestyi toimistolle valittamaan sydänsurujaan. Oi kuule Nuppu, kyllä sulla on ollut aikamoinen päivä. Mä oon ihan poikki. Mutta mites? Auttaisiko makkarasoppa? Vai haluatko kenties jalkahieronnan ensin? Kumpikin käy, sä saat päättää. No, siinä tapauksessa soppa ensin, muuten se jäähtyy. Tää on tehty isoäidin reseptin mukaan. Rakkaudella, hellyydellä ja siskon makkaroilla höystettynä. Sit se on varmasti todella hyvä. Ja mitäs juomaa mademoiselle ottaa? Ihan vettä vaan. Ismo. Kiitos, että sä oot taas oma ihana itsesi. Siis onks toi se? No onhan tää nyt se Kristo Päivinen. No ei ainakaan mun ottama kuva. Miten Suomessa voi päästä tuollaiset rikolliset johonkin eduskuntaan? No eihän se ole vielä päässytkään. Eikä muuten tän jutun jälkeen pääsekään. Mä luen, mitä tässä jutussa kerrotaan. Päivää! Hei. Joo, vielä 5 minuuttia vaadinvaihtoon. Mä voisin maksaa sen. Mitä sä tässä niin kiinnostuneena luet? Jotain heppajuttujakaan? Todella heppa. Raiskaa ja pyrkii eduskuntaan. No johan on. Ja tää on ihan varmasti se Kristo Päivinen. Niinhän se taitaa ollakin. Hei vaan. Mulla on vähän asiaa Maaritille. Hyvää työpäivää, kulta. Maarit, odota. Miksi sä teit sen?
Miksi sä vuosit sen jutun Kristosta lehdistä? No jostakin se olisi joka tapauksessa tullut ilmi. Sä päätit oikein varmistaa asian. Etkö sä ymmärrä, että mä kerron sen sulle luottamuksella? No ymmärrän. Ja mä oon ihan oikeasti pahoillani, mutta kyllä mun mielestä kansalla on oikeus saada tietää, minkälaisia ehdokkaita niillä on. Musta tuntuu, että sä teet sen vaan saadaksesi lehdistön huomioon pois Sofiasta. Todella häikäilemätöntä. No mitä häikäilemätöntä siinä on, jos yrittää suojella viatonta lasta? Se, että samalla saatat tuhota myös toisen viattoman lapsen. Mitä jos mun tyttärelleni selviää totuus sen isästä? Mistä se nyt yhtäkkiä selviäisi? Siten, että joku yliinnokas toimittaja rupeaa penkomaan asioita ja pääsee mun ja tyttäreni jäljille. Ehkäpä sitten on parasta, että se saisi kuulla totuuden ensin sulta. Ennen kuin joku toinen ehti ensin. Tanja. Säkin oot täällä. Joo, hei. Ja mä yleensä lue tämmöisiä lehtiä. Mä vaan kiinnostaa tää yksi ehdokas. Miksi? Kun se pyysi nauraa valokuvauskeikalla ja mä olin kanssa siellä. Se oli kyllä niin päällekkäivä tyyppi, että... Täällä on kylmä, mun täytyy mennä. Kuule Julia. Pääsitkö tänä iltana käymään mun luona? Joo. Mut miksi? Puhutaan sitten lisää. Siis pyysikö sä Anja sut niille joidenkin sähkötöiden takia? No katsotaan nyt. Musta kyllä tuntuu, että kyse on jostain ihan muusta. Mistä? No Ossista ja musta. Tanja ei yhtään tykkää siitä, että me tapaillaan. Mitä se sille kuuluu? No niinpä. Mä ajattelin kyllä sanoa sulle suorat sanat, jos alkaa taas jotain valittaa. No hyvä. Tuus kattoo näitä. Miltä nää susta näyttää? No, ihan hyviltä. Eli? No aika tämmösiä tavallisia ihmisiä. Hyvä. Se pointti just onkin. Okei. Okay. Mä ajattelin järjestää näistä näyttely. Koska se on se pointti, että tavallisia ihmisiä HIV:stä huolimatta. Siis onko näillä kaikilla ihmisillä HIV? Oh. Tuleeko siitä näyttelystä joku HIV-tilaisuus? Ei, vaan mä ajattelin ottaa kuvia myös semmoisista ihmistä, joilla ei ole tartuntaa. Ehkä puolet ja puolet. Ja pointti on se, että jengi ei tiedä, että kellä se tartunta on ja kellä ei. Tähän kuulostaa aika hyvältä idealta. Niin munkin mielestä. Maistuisiko sulle viini? Ei kiitos. Mehu, kahvi? Mitäs mentäis vaan asiaa? Mä oon aikuinen ihminen ja mä osaan kyllä päättää, kenen kanssa mä seurustelen. Ja sama pätee Ossiin. Siis Ossiahan tää sun asia koski. Ei koskenut. No onks näistä jotain sähköjuttua, kun mä luulin? Julia, mun asiani ei liity sähkötöihin. Mä toivoisin, että sä luet tämän nyt. Syntymätodistus. Tyttö Jääskeläinen. Syntynyt samana päivänä kuin minä. Isästä ei merkintää jo. Äiti Tanja Jääskeläinen. Oot mun äiti? Miten sä muka voit olla mun äiti? Niin nyt vain on. Onko tää edes aito? On. Miltä tää susta tuntuu? Oot sä ihan järkyttynyt? No, en minä tiedä. Minkä takia sä et voinut sanoa mulle mitään aikaisemmin? Mä saan hiljattain itsekin tietää, että sä oot mun tytär. Tietysti mä pelkäsin, miten sä reagoit. Ei tällaista ole helppo kertoa. Miksi sanoit mut pois? Se oli mun elämäni vaikein päätös. No, miksi sä teet sen silti? Eli Antti ei ole mun isä. Niin.
No kuka sitten on? Vai oot sä ollut jonkun hiihtopummin kanssa ja mä oon sun syrjähyppys tulos? Asiat ei ole noin yksinkertaisia. No mitä ne sitten on? Kerro mulle! Voitaisko olla Lapin seurapiirirouvalle vähän liian häpeällistä ottaa tällainen äpärälapsi kulissia pilaamaan? Julia Kiltti, eikö se ole tärkeintä, että me ollaan löydetty toisemme? Mä en oo siitä yhtään niin varma enää. Julia, älä lähde. Ei mun pitää käydä vielä himassa ennen duunia. Pärjät sen varmaan sen Tanjan kanssa. Kyllä mä pärjään. Hei. Oot vaan oma itses. Hyvin se menee. Päivä. Kato. Eipä kelvannut sama hissikyyti. Se on vaan kiinnostunut työkavereista. Siis mitä? Miten? No Tanja Jääskeläisestä. Älkääs tietysti mikä ihme on. Se on näyttävä nainen. Siis onks Ossi ja Tanja? Ossi ja Tanja. Ossi ja Tanja. Tanja ja Ossi. Ossi ja Tanja ja Ossi. Ihan miten vaan. Terve. Kiva, että tulit. Mä pelkäsin, että et sä halua olla mun kanssa enää missään tekemisissä. Se olisi varmaan ollut parasta kaikille. Mä ymmärrän, että sä oot vihainen, mutta ajan myötä, jos sä voisit antaa mulle anteeksi. Sun adoptios... Se oli varmaan ihan normaali käytäntö tollaselle sullaiselle tunturihutsulle. Toi on kohtuutonta. Varsinkaan, kun sä et tiedä kaikkea. Mä tiedän Ossista ja susta ja tiedätkö mitä? Se riittää. Sä oot nyt ymmärtänyt ihan väärin. Mä oon ymmärtänyt tasan oikein. Mä tiedän susta ja Ossista, joten sun on ihan turha valehdella. Eikö sua edes hävetä? Vehtaat oman poikas parhaan kaverin kanssa. Julia Kiltti. Nyt mä ymmärrän, minkä takia sä et halua, että minä ja Ossi seurustellaan. Sähän haluat Ossin itelles. Nyt sä oot ihan väärillä jäljillä. Aino, kerroppa mulle, mitkä ne oikeat jäljet sitten on. Mä oon sun äitis. Mä en usko sua. Sähän näit sen siitä syntymätodistuksestakin. No mitä, sä oot väärentänyt sen. En ole. Miten mä saisin sut uskomaan? Kerro mulle, kuka mun isä on. Sitä mä en voi kertoa. Siinä tapauksessa voit unohtaa, että me ollaan koskaan edes tavattu. Hyvä, kun sä pääsit tulemaan. Mä oon pahoillani siitä, että me joudun hälyttämään sut tänne kesken Sepon vaalitilaisuuden. No ei mitään, me oltiin jo ihan loppusuoralla. Onko joku tänne? Ei, täällä on kaikki ihan kunnossa, mutta Tanja soitti mulle äsken ja se kuulosti puhelimessa melko järkyttyneeltä. On parempi mennä katsomaan, mikä siellä on häpeä. No toivottavasti ei ole mitään vakavaa. Sitä minäkin toivon. Se on viime aikoina ollut jotenkin niin poissa oleva. No millä tavalla? No miten se nyt sanois? No niin kuin se olisi omissa ajatuksissaan. Ja sitten ne sen säntäilyt. Se lähti Seponkin vaalitilaisuudesta ilmoittamatta yhtään mitään. Ja täältäkin se häipyi kerran Maaretin luo ennen kuin kerkisin jaata sanoa. Ei hitto. Kyllä mun on parempi nyt lähteä. Jos näinkin asioihin saataisiin edes joku selvyys. Kunta rakas, onko jotain sattunut? Onko töissä tapahtunut jotain vai onko joku kuollut? Julia. Siis tää Nooran siskoko? Voi hemmetti. Ja mä vielä pyysin Nooraa tuuraamaan mua. Miten se tapahtui? Julia vaan tuli tänne ja lähti ovet paukkuen. Hetkinen. Siis tää Julia tuli tänne ja nyt mä oon kyllä pihalla kuin lumiukko. Ei ihme. Et sä ymmärrä, kun mä en oo sulle kertonut. Mitäs jos sä kertoisit mulle nyt kaiken alusta alkaen? Mua pelottaa. Mutta kun ei ole mitään hätää. Mä oon tässä sun vieressä. Julia Autio on mun tytär. Sitten mä sanoin sille asiakkaalle, että kuule, mitä jos sä saisitkin Jardinin ihonhoitosarjan kaupan päälle? Ja arvaa mitä? No? Se suostui.
Kuvittele. 2 kärpästä yhdellä iskulla. Asunto meni kaupaksi kelpohintaan ja mä pääsin mun ylijäämän varastosta eroon. Mä yritän nimittäin hankkiutua eroon kaikesta, mikä liittyy Jarkkoon. Ootteko te eronnut? No ainakin mä oon. Uskomatonta, miten 2 naamaisia miehet voi olla. Moi. No, mitäs tyttökerhoa täällä pidetään? Semmoista vaan. Mut kokous on nyt just ohi, joten saatte kuorella ihan kahdestaan. Eikö jää vaan? Eikä sunkin pitäisi tietää muutama asia tästä sun työnantajastasi. Mikä juttu tää? Voi kerropa mulle, mikä juttu sulla on. Nimittäin Tanjan kanssa. Sallalla on kuule täys oikeus tietää, kenen kanssa tätä sun vispiläs koko ajan pyörität. Okei. Mulla on ollut suhde Tanjan kanssa, mutta siitä on kauan aikaa. Sä oot niin säälittävä. No, helpottiko happihyppely? Kiitos, kun pakotit mut ulos. Mitä mä en tekisi naiseni eteen? Ja kiitos Ismo, että et suuttunut mulle. Mistä mä nyt olisin mukaan suuttunut? En mä tiedä. Jotenkin vaan mulla on jäänyt mieleen, kun sä kritisoit vanhempia, jotka antaa lapsensa pois. Höpö. Mä nyt kritisoin, mitä milloinkin sattuu. Ei sitä kannata niin vakavasti ottaa. Ja sullahan oli varmaan ihan hyvä syy antaa Julia adoptioon. Vai? Oli. Ja eikä tällä lapsen isälläkään ollut mahdollista pitää sitä. Kulta, laittaisinko mä sulle vaikka teetä?